No niin, eli moikka taas kaikille, se olisi Teemu täällä, eli nyt pelattais. Meidän pitää joku... Nyt mä kyllä sekoisin sanoissa, otetaan uusiksi. No niin, eli moikka taas kaikille. Eli nyt me tiimataan mun katsojien kanssa ja tuhotaan vähän botteja ja nyt mennään. Come on, joo, pitää laittaa joo, että tajua. No niin, eli nyt mennään. Mitä se sanoo? Jes, jes. Joo. No niin. Sä et voi olla tosissas, että no niin, mitä sekin sanoo? Hyvä. Okei, mennään. Mä pelaan siis Nannukalla, koska Nannukka on mun uusin tyyppi. Joo. Mä kuvaan pari peliä ja... Mä lopetan videon. Mä sanon meille. Joo, moi. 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 Tulee mun katsoa, ettei petää tiimailusta. Sit mun katsoa, että on mun parhaita. Se mun kaverit on aina parhaita. No niin, sieltä tulee bot yksi. En mä voi ampua, noita. Au! Palaut mua vasaralla sun viimeisen kerran, okei, moikka. Kuule sinä pikku pallero siellä. Mä näen sen. Mut se tappaa mut. Joo, kiva, heppo. Apua! Mä haluaa vain siinä. Noni, nyt tapas se. Minä tappoin sen. Onks tuolla ketään? Onko tuolla ketään kotona? Bot 5 vastaan. Minä! Ei, mä en halu... Mä olisin halunnut vetää mun superia. Vetää sitä mun superia. Ei. Mä olin 10. Joo, kyllä se voi... Mä tiedän ton tunteen, koska... Kun sä oot 10 ja... en mä tiedä. Mun pitää kysyä siltä, että kuoliko heti. Mitä? Tony Boy. Sä et voi olla tosissa. Tony Boy leittyi tähän. En tappamassa sitä karhua. Kuka on Tony? Mä venailen tässä näin nyt. Okei, mun on pakko teitä kaikkia. Eiku. Mä matsin se toi videon siis lempinimi videolle. Let's go have a look see. Yeah, joo, mä... No niin, mennään. No niin, vika battle. Mä tiimaan näitten kanssa. Mä luotan tohon Tervoleijonaan. Mä luotan siihen. Mä luotan siihen. Ai, joo, tiimaan. Tiim, ymmärrätkö? Tiim. Mene sinä eiltä, en halua kuolla sinä. Löysitkö nää typejä? Tony Boy. Eli typei.
viime. Mä en halua. Mä en halua tulla sinne. No niin. Alkakaa jo vaihtaa, mä en halua tulla sinne. Mä oon käyttänyt niinku botti. Onko tuolla ketään kotona? Onko tuolla? Joo, tuolla on toi Alex 88. Joo. Se oli jossain tuolla. Joo. Tuollahan se. Oi. Ui ui ui. Nyt tulee kyllä. Nyt tulee kyllä. Nyt ammu se! Minä haluan ampua sen. Ei, vitsit, se oli yhden iskun päässä. Joo, no kakkosia, joo, elikkä se olisi. Moikka moi, Anna Kamiina.